sulla tota noin virta? Mä oon aina huomioon. En mä tiedä, onko vaan kaikki tuntuu niin paikkaa tosta. Justiina! Kiraa! Kiraa juoksee tuolla taas. Ja katsotaan, katsotaan. Joris! No ei sitä syödä. Ihan niin kuin mistä vähän niin kuin ärsyttääkseen. Elo. Ai pieska. Pitääkö autosta hakea hyttysmyrkkyä? Onko hän? Ai, siihen ovi on. Siihen sitä... Jos sä annoit sen mulle, niin se on siinä ovikotolossa. Se on siinä mun puolella ovikotolossa. Niin. No tässä sinä hakee. Joo. Ja se sitten varmaan... Korkeintaan sinne lähtee perään. Juuri sinne.